Nyt on työpäivä ohi ja on aika vaihtaa vapaalle. Tänään järjestetään taas täällä toimistolla pikku lanit. Tänne on tulossa vaikka kuinka paljon väkeä. Me ollaan täällä järkkäyty, pistetty pöytiä tonne järjestykseen ja täällä on ihan sairasti evästä ja pärinä juomaa ja kaikkea. Jäätappo tuossa lavalla. Oikeesti, vähän siisti. On taas herkkuhelvettiä. On siis editoijan, siis eväs. Editoijan eväs. Vähän evästä. Jep. Tää on Nikon lempaa. Absolute zero. Teistä ei oo teistä tölkeistä mitään. Niko samaistuu, se on ihan täys nolla. Ooooooo! Oh! Kyllä yhden perjantain pysyy hereillä. Mutta ennen kuin päästään lanitunnelmaan, pitää tehdä yksi juttu. Nyt on vähän rennommat vaatetuksetkin laitettu ja pelit voi alkaa. Mitäs me etu pelata? Mulla on ihan sama. Mitä sä haluat pelata? Viimeksi te pelasitte hirveästi Overwatchia. Niin pelattiin. Onko nyt uusia tuulia jollain en tiedä. Pelisaralla? Jääpä laittaa tuolla Battlefield 1 latautumaan. Voin kertoa, että on muuten 5/5 peli. Oikeesti? Onko vörtti? Mä sanon, että se on upea peli. Upea. Mä oon jonkin verran pelannut Battlefield 3 ja se oli kyllä ihan hauska peli. Tosi nätit grafiikat ja siinä on ihan eri fiilis kuin jossain kodissa, mitä mä oon pelannut paljon enemmän. Kyllä mä suosittelen. Mä oon nyt kyykyttänyt sitä näköjään jo 11 pelituntia takana. Mä oon kahtena iltaan sitä hakannut. Vitsi, se on hienon näköinen. Oon tottunut pelaa semmoista niinku aika huonosti niinku optimoitu ja tehtyä niinku CSGOta esimerkiksi. Niin sit tää on ihan eri maailmaa, niin se on ihan mukavaa vaihtelua. Kyllä, kyllä. Ja siis on toi silleen vähän rennompaa kuin joku CSGO. Joo. Mitäs meillä on tänään ruokana? Meillä on. No muutama pizza. Ja näitä Jereen suosimia. Täällä on ihan oikeesti 50 näitä pizzoja. Mutta minulle kelpaa itse asiassa. Mä oon tuolta tommosen saarioista. 7/5. Itsettävästä. Kello olis muuten CS. Ai CS. Siis kun kello on aina CS. Munkin kello muuten näyttää, ai, CS. Mitä se sanoo? CS vai? Tuo lukee selvästi. Tää ajankohta on kyllä kaikista pahin, kun mä normaalisti menen just joskus 12 maissa ehkä nukkumaan tai jos ennen yhtä. Nyt pitää vaan koittaa sinnitellä tämän hetken yli. Ehkä Overwatch vois olla tähän väliin. Tilanne vitu sos. Eetu pelaa tuossa Battlefield 1. Toi näyttää oikeastaan aika hyvältä. Täytyy kyllä jossain välissä tyyppaa tuota peliä. Seuraavaksi päivitetään Overwatch. Aletaan pelailemaan. Nyt vaan lisää pärinää suoniin, niin jaksaa pelata. Pär. Eikä nää mun höpöttelyt kuulu sinne sun striimiin, niin... Niina, tuolla striimaa ja tuolla on Miro, tuolla on Matte. Saa Eetu. Täällä on kaikkea muita tyyppejä vielä. Täältä on jo muutama tyyppi lähtenyt meneen, mutta kello 3 aamuyöstä löydettiin Eetun kanssa tämmönen aivan loistava YouTube-videolista. Tän listan nimi on Important Videos. Siis näitä ei oikeesti saisi katsoa niinku keskellä yötä, koska siis ollaan back Seinfeld. Eetu. Tää on aika huono jo. Kukaan ei naura tälle. Kukaan ei naura tälle. Nää videot oikein. Mä oon oikeesti niin rikki. Siis tää lista. Important videos. Siis todella tärkeetä. Miten itse Mosfit vai mikä se oli? Mosfit. Siis suurin osa YouTuben katsojista ei tiedä tota niinku tota Seinfeldin tota juttu. Niin. Kun se on meissä jostain syystä niin hauska näin niin kolmelta aamuyöstä. En mä tiedä, siis Seinfeldin tunnari on oikeesti, mä en niinku käsitä kuinka hyvä juttu se on. Tääkin oli hyvä. You don't. Tommonen fiilis on nyt. Niin jo. Mikä Bork? Eikä missä se on? Eeto linkkaili mulle täältä, kuulkaa todella hauskoja videoita.
Jurassic Park! Mitä? Mä oon hyvin oikeesti väsyneenä oikeesti ihan parasta kattoo tämmösiä niinku maailman niinku ihmeellisimpiä videoita YouTubesta ja siis nauraa oikeesti itsensä kipeeksi. Oikeesti maha on niinku oikeesti sattuu kun mä katon näitä. Väsittääkö? Toisaalta tää on niinku Eetun ihan niinku semmonen normi aika. Joo, kyllä mä yleensä just menen nukkuu 3 tai jotain. 3? Musta on tullut vähän heikko. Talvella varsinkin, niin ei vaan niinku jaksa. No onhan nyt talve. Ikä painaa. Oi vitsi, vanhoja pieroja. Mä oon vetänyt kyllä Monsteria ja Nokko Focus kofeiinikolaa sen verran, mut siis oikeesti niinku jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin Monsteri ja toi Nokko-kola ei piristä läheskään yhtä paljon kuin tää. Jatketaan. On siis arjen luksusta. Kahvia lasimukista. Nyt on herätty uuteen päivään, lanit jatkuu ja siis tää on täysin tyhjä tää toimisto. Ihmiset ovat jossain. Creator Day. Joo, nyt on vissiin joku YouTube Creator Day. Siellä on osa porukasta. Meitsi oli joskus 5:30 nukkumassa ja tulin tänne tossa 12 maissa. Matte tossa just heräs. Juissi on tuolla hereillä ja Nina tossa jo striimaileekin tuolla koneen takana. Tai se meni käymään tuo jossa. Siis Matte, miksi tää vedä yhtä hyvää aamupalaa kuin mä? Siis jotain roiskeläppää. Roiskeläppää ja mä uitin sen semmosessa chilikastikkeessa. Mut siis, mitä tekee vinkaren laneilla? No editoi. Mä en ole kyllä nähnyt yksiäkään laneja, missä me ollaan oltu, että tässä editois. Niin, totta. Niitä totta. Ei oo vaan näkynyt. No mut kun mä oon aina yleensä kuvannut laneilla, niin sitten on ollut ihan kiva niin kuin välillä sitten tehdä jotain muuta kuin pelata. Ja nyt kun täällä ei vielä ole porukkaa kauheasti, niin mikäs siinä? Vähän editointi. Täällä on kiaron pupu. Tässä. Aropupulla. Eikö mä lämmittelen? Lämmittelet? Aamujumppa. Oh. No oh. Niin, nyt kaikki. Sä voisit vetää meille semmoseen yhteisohjelman. Ja ässä hyppyjä. Tuolla on liikaa energiaa. Mitä helvettiä. Monelta sä oot oikein aloittanut striimaa? Joskus 10:00. 10:00? Tai 11:00, en mä tiedä. No mut hei, sillä oli hyvä sohva, missä se nukkui. Mä nukuin tosi hyvin. Niin. No Niina meni kyllä tosi aikaisin nukkua. Sillä oli sun vanha sohva tuolla. Kyllä, kyllä. Siis toi sininen vanha sohva, siinä on niin kuin, siinä saa kyllä oikeasti hyvät unet. Siinä on monet Crowbin videot kuvattu ja Iirot herätelty. On muuten totta. Täällä vaan kootaan Timolle uutta konetta. Niin. Kato semmoset. Olenko oikeassa? On niin. Ai je. Mitä saman tien tilauksia? Mitä laitetaan? Kerralla kun sitten niistä joku kusee, niin sanoin työllä siltä, että mikä se on. Mitä laitetaan? Kaikki parhaat. Hei, alkata moro. Moro. Sulla on hienot ledit. Onko tommoset vaikeet laittaa tänne? No jos mä sen yksin osan tehdä, niin ei oo kyllä. Mitäs sä oot pelailla? Lähinnä bäfää satunnaisesti vähän jotain GTAta ja mitä kaikkea tässä nyt on. Vähän Civilizationin ja yksi CS-matsi, mut murro saattaa rusinat siinä niin pahasti. Ja se on semmonen peli, joka saa ehkä enintään 2 päivässä. Kyllä mä alkaa jossain jokin asia ärsyttää, tässä on joku se, että mä oon huono. Tässä on venäläiset. Onks tää joku rasistinen juttu? Mä en tiedä. Pitääks sä leikkaa tää pois? Tästä niinku asennosta näkee sen, että tää peli on niinku oikeesti aika vakavaa. Tää on tosi vakavaa. Siis teillä on niinku todella tiukka etukerro. Oi. No. On kyllä serious business nyt mennessä. Serious. Mä oon tässä NRissä niinku aivan super huono. Oot vai? Oon. Sittenhän meidän pitää kokeilla sun kanssa pelaamaan. No en mä tiedä, onko se nyt sit kovin hauskaa, kun sä voitat vaan. Sen takia sä haluat pelaa mun kanssa. Aina kun pelaat jotain peliä, niin se alkaa siitä, että sä oot tälleen aika rennosti, mut sit jossain vaiheessa tää etukeno. Todella. Sit menee vakavaksi. Sit niinku oikeesti yritetään. Kyllä. Ei! Tämän. Ei! Ei tullu rankkari. Uusia laniherkkuja luodaan täällä nimittäin. Eetu, katoppa tätä. Siinä on barbecue dippiä päällä.
on vastenmielisiä asioita hetkeen. Testis tänään. Toi on vastenmielisimmistä asioista taas hetkeen. Eeto, miten sä voit sanoa näin? Siis sinä... Oot kyllä se jätkä, joka heittää, tiiätsä, just eilen illalla katseltiin niitä ruoanlaittovideoita. Kyllä. Oot se jätkä. Mä oon se jätkä. Onks mä se jätkä? Joka niinku ostaa kaikkea niinku hyvää. Ja sit se vaan niinku testaa, miten ne maistuu yhdessä. Sitten loppuun laitetaan ton pizza. Tää on kyllä oikeesti, on tää nyt vähän todella typerää. Tää vaan valuu tää, ei tästä oo mitään tästä syömisestä. Onko hyvä? No, ei. Ei toi kyllä sovi tänne. Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin ei. En tiedä miksi tein sen. Mulla oli heikko hetki. Mä teen kyllä nyt pizzan ilman tota sun dippiä. Joo, et sä nyt hermaviinidippiä siihen laita. No ei. Ei, mä en tiedä mikä muhun meni. Tää oli tämmönen oivallus 3 aamuyöstä. Me pelataan täällä nytten rustia. Ollaan pelattu tätä pitkästä aikaa nytten ja... Tuota tuli pelattua kyllä joskus oikein paljon. Hei, tiedättekö mitä? Kello on muuten tunnin vähemmän. Tää näyttää, että kello olisi 5, mutta tietokone näyttää, että se olisi niinku 4 vähän päälle. Joutuu lanittaa vielä tunnin enemmän. Niin joutuu. Vitsi. Siis... Taas on se aika laneja ja niin kun aamuyötä, kun laitetaan YouTube-lasit päähän ja kuinka siistiä on vaan niin kun mennä johonkin videoon, nousta siihen junaan, kun sä vaan klikkaat niitä eri vaunuja sieltä niin kun suositusvälilehdeltä ja katsot mihin niin kun sä päädyt. Me ollaan niin kun klikkailtu ja klikkailtu noita suosituksia ja sieltä on kyllä löytynyt todella hämmentävää settiä. Sitä on mukava katsella tälleen 5 aamuyöstä. Tuossa juuri katselin esimerkiksi Saippuan kaivertamista ASMR ja mitäs muuta me ollaan katseltu. No, täällä on katsottu koko SuomiTuben kirjo läpi. On, vuosien joo. Vuosien varsilta oikeesti. Siis moni niinku, hurja niinku, kuinka moni tubettajia on niinku silloin 2013 vaikka, kun meille tavallaan se oli ehkä kulta-aikaa, kun YouTubesta tuli tosi iso ja tosi moni teki videoita, niin nyt ne ei enää tee videoita. Kyllä. Tuli käytyä niinku tsekkaamassa kaikki tommoset vanhat tubettajat läpi ja sitten niinku tsekattiin niitten niinku suositeltuja kanavia. Siellä on, voi niinku itse laittaa omalle kanavalle jotain suosituksia. Niin sitä kautta vaan löydettiin vaikka kuinka paljon uusia tyyppejä ja vähän niin kuin tutustuttiin, että mitä kaikkea sieltä löytyykään sieltä Suomen YouTubesta. Sieltä löytyy jos jonkin sortin materiaalia. Onneksi mulla oli nämä lasit päässä, kun mä katsoin sitä. Voi vitsi kuulkaas, kun on niin kuin aivan uskomaton närästys tällä hetkellä. Mä oon syönyt tänään, siis aamupalaksi vedin sen hemmetin roiskeläpän, jossa oli... Se oli uitettu siinä chilikastikkeessa. Ja mä oon syönyt sen myös lounaaksi sekä päivälliseksi. Välipalana olen saattanut hieman maistella pullavaa. Mä en jaksa. Sekä muutaman dippisipsin olen myöskin saattanut maistella tuossa. Ja niitä tietenkin olen sitten hieman energiajuomilla huuhtonut alas. Ja voin kertoa, että tämä polte, joka kurkussa meni kytee. Se on aika niinku infernaali. Mitäs sitten? Niin, en tiedä. Siis kun kaikki on lähtenyt meneen täältä. Kaikki on lähtenyt meneen. Niina nukkuu tuolla. Ja Juissi. Jatketaan tätä. Pitäis siivoakin huomenna tää toimisto. Tää on aika tämmönen niinku... Pommi. On täällä vähän niinku semmonen pieni pommi ehkä. Se on nyt kyllä semmonen juttu, että sitä vois nukkuu pari tuntia tässä lattialla. Tää jaks. Kyllä. Kyllä sä tiedät, sä oot aivan nolla. Niin, no siis täys nollahan mä tässä. No ei. Nollasin itteni siis. No ole hyvä. Perus nössö. Nössö, mikä nössö. Kyllä. Nyt on toimistokin saatu siivottua lamitunnelmista ja on aika lähteä kohti kotia. Oli kyllä mielettömän hauskaa. Yllättävän hyvä fiilis mulla tällä hetkellä on, vaikka tuli valvottua niin pitkään. Mutta ei kai mulla tässä muuta. Me nähdään taas ensi videoiden merkeissä ja se on moro!